syyskuun loppuun mennessä kanavalle 4000 tilaa ja kun tulee täyteen, niin suoritetaan arvonta. Arvonnan palkintona on Hontta Strukingin teepaita, huppari, valkoisella tekstillä ja navyväri. Eli kanava pitää olla tilattuna ja kommentoi tähän videoon mukana arvonnassa. Arvonta suoritetaan heti kun 4000 tilaajaa tulee täyteen tai viimeistään syyskuun viimeinen päivä. Eli tähän videoon kommentti mukana arvonnassa ja kanava pitää olla tilattu. Sen tulen tarkistamaan, kun arvonta suoritetaan, jos tulee 4000. Saadaan vähän kanavalle vauhtia tuossa. Ei itse asiassa ole pitkäaikais arvontaa ollut. Nyt lastaamaan kontarutta. Käydäänpä tsiikaamassa Oliko näissä numerot? Toisella puolella. Onhan taas. Näytetään nyt ihan läheltä tämä. Elikkä tämä katsotaan niinkö näin. Tuommoinen on se spray-jutska. Oliko se kuiva tuo oja, ettei tarvitse tuota puuta pitkin taitella. Olihan se. Niin kuin minä tuossa noita kommentteja lukenut, niin sanoinko minä, että maratonin video on? Video on ollut aika musta tehdä. Ei siis anteeksi, siis on niin sanon. Maratoni viikko on ollut tarkoitus sannasta joka päivälle se video. Ja oli talavella silloin aika suksee tehdä semmonen kunnon rykäs. Vähäkään vaikuttaisi edes siltä, että niinku puita ajas. Totta, se tuli kakkoselle tuuliin se arvo. Kahvia siinä hörpiskelin, niin ajatuksissaan laittelin pumppuloista päälle. Noin ja kymppitonni melkein mä lähdin. Kuvien tämä on sitten pehmyttämään ajaa, pitääkö ne ottaa semmonen haistelukohdalle. Vähän kaukana on tuolla tuo pino, mutta kyllä menee sieltä ylitty. Joo, niin tosiaan se pemaarihomma, niin kun minä sanon, että höntsäautoksi, niin pitäisikö siitä alkaa tekemään höntsäauto? Diesseli pemaarista. Saisiko siihen voimaa? Vähän turpoääntä sun muuta, että saisi kunnolla. Miksipä sitä ei saa? Minä en ole ikinä värkännyt niinku moottorien nuijien kanssa. En ole niinku perehtynyt. Juuri tiedä, että miten kytkin toimii, mutta voipi sanoa, että muuten on kyllä niinku moottoripuoli on aika hepreä. En ois ihan niinku mielenkiinnosti alkaa kokeilematta, jos siitä saa semmoinen sututututututu auto. Ja kemppi perään. Ehdottomasti. Tässä on hyvät kontorto. Tässä ei ole niin mahdoton tuosta oksan tynkää, mikä hiastaa normaalisti normaalisti tätä lastaamista. Se on tympää lastata sitten. Jos tietenkin nämä on vähän tuoreita vielä, niin ja vähän paremmin koura uppoaa tuu puuston pinta. No nyt se jää kyllä semmonen koivu tuohon. On hakataan se tuo. Joo, niin tosiaan jos alakas rakentelee. Sitten tulee se rata-ongelma, että kun sitä ei ole
missä ajee. Tää talo on tontin ympäri tuota aarata rataa. Tornionjoelle on sinne niin vaikea päästä sitä minun kämpältä, kun on kauhea törmä on tuota laskee sinne rantaan. No nythän ne tippu sinne, kun minä sievästi tuota työnnän tätä yhtä tuota sisemmäksi. Nämä oli jo maksettuja puita. Ne tippu tuolta äskeisestä kourallisesta. On kaukana, syvähän tuo oja. Olisi ne tietenkin ollut vähän varaa aijat tietenkin laajemmaskin. Paljonko ne kello on? Vaali 9. Eikä ne vielä piru koneen miehet lähde tuota. Eikö ajokoneessa näkyy ole? Jos minä kahtoin ja katsoin, skördäre aijaa, motoa sieltä vai ei se ollut. Otetaan tästä tosiaan nämä vanhemmat matkan. Nämä oli viime viikolla, kun minä kävin tältä yhden. Niin, viime viikolla minä kävin tältä tosiaan. Yhden korman hakkeen, niin nämä silloinkin olivat tällä puolella. Kääntöpaikan lähit tuolla on. Minä olisi ollut puita, mutta minä ne jätin sinne ihan niin kuin tarkoituksena. Ihan sen takia, jos tuota sattuu olemaan, mutta joku on. Joku kun on tulossa niin 10-15 minuuttia perään tänne, niin tuota, saapi kuitenkin sieltä kääntöpaikalta aloitella kuormantekkoa. Pitkää istuskeli siinä. Otanko minä tähän, kun ei tähän oikein luonto antaa periksi sitä, että jättää niin periä, mutta tuota, se oli viime viikollakin niin ihan hyvä, että siellä oli puita. Niin. No silloin täällä oli vähempi, oli kyllä puuta muuten, niin, mutta tuota, pystyi lastaamaan niin yhtä aikaa kahdella aatolla täällä, että ei tarvinnut tuota venttaa. Se oli viime viikolla, niin ihan sai täyden painon näistä. Karvan verran alle 7.4 oli kyllä tätä, että ihmeen painavaa oli. Minä otin tuosta toiselta puolen tietä noita tuoreita silloin. Mutta tuota... Niin. Nämä on heti, kun nämä on seisonut pitempään tuossa. Näistä oikein huokkuu se keveys. Siihen, mitä se pomppaa tietenkin tuolle toiselle puolelle, kun minä alan tästä härppiin. Ei. Minkälaista siihen tarvitaan? Se on vähän niin etutyvistä. Oliko ne tasalla? Noppa, on ne vissiin sen verran. Että... Ai perkele, sitä ei kestä. Joo, ihan tätä se. Siltavaraa ottaa huomioon, eikä sitä rojolakka korkeaksi. Ei jäähä tuota Morajärvessä jumekseen sillä on. Semmosta. Hypätään mä taas siihen Pemari-jutskaan. Niin. Ois niinku mukava tosiaan alkaa kokeilemaan. Riittääkö ensin eikä hermot ja muuta, että jos minä sitä omaa tallia vähän muuta, että siellä pystyis touhuamaan, niin
Että riittääkö se hermo saada siitä semmoista black smoke pemaaria. Ei tietenkään mitään 1000 hevosvoimaa tietenkään, mutta että se suhisisi ja tulisi paljon mustaa sammu. On se komea, jos se jäärällä puhuttaa semmoiselle. Menemme. Ihan tarkoitus oli, että porukka tosiaan, jos se on kovin huonossa kunnossa, kun ei sisäkuvia ollut, niin. Jos se kovin huonossa kunnossa on, niin porukka se sisusta veksi siitä ja ihan turvallisuuskaaret laittaisi. Tää tehdä hitsata. No ja sen tässä on täyden näköinen, niin jos siinä sattuu joku tuttu taas olemaan mitta-asemalla, niin se kahtotaanko se lavaamon hölöpäkkään koko sen vuoron. Mersu. Miten ne tällä toisella puolella? Siihen vielä pikkusen sopii tuu. Tuossa on semmonen oikein. Oliko tuon terävällä latva, niin tuu. No. Noin, siihen vielä sopii pari puuta. Annan tuosta tuommoista pari oikein ohutta. Ohutta riukulaista. No. Onko ne Ja pitääkö tuo kolo ihan varalta tuohon tehdä sillä, että se varmaan painutu puomisiin. No nämähän olisi mennyt tuon lain. Täällähän ei nyt oo sijaatus. Pannaan tuonne peräkärryyn, minä olen jo kyydissä. Kyytiin punnittu. Nostetaan magetingit tuosta yli. Tosiaan nostaa tuossa toiselta puolta niitä tuoreita, jos ei saa. Ei saa painea, eikä tuosta yllä, en minä maha saa estää että kuormaa tuosta, että se on. Siellä on Grippenin kooranekkiä tuolla vihriässä ajokone. Ilman kuin ne on niin siistejä nämä pinot. Puut on suorassa. Kourien skani. Oliko siinä tuossa kämmä työmaaparaa taakotuvassa, niin mahtoi siinä valo olla päällä, vai syttykö se nyt äskettä? Miten tuo näyttää niin oudolta? Täällähän oli tällä pohjalla vasta painavia. 1040 oli paino.
Niin se voitte lähteä vielä teremehti. Niin 10 asti ne taittaa minun mielestä aijata. Ei ne vielä oo vissiin lähössä himaan. Mä lähden himaan. Olis kyllä mukava kun klämyydien keekallakin. Ei oo tullut enno monen vuoden, millä minä oon käynyt. Olisiko se 16, 17? Hesaassa Viri, legendaarisessa nykyisin jo suljetussa Virgin Oilissa. Hästäkin on, että ei välttämättä muista sitä, mutta se oli siinä Setorin vieressä vastapäinen rakennus sinne vierekkään sinne. Setoriin mennään sitten väliköstä sisälle. Siinähän sitä tultiin käyttiin kahtomassa. Saatana oli kyllä oikein. Klarionin hotelli, kun se oli tuo, mikä se oli ne Töölössä tuo. Mannerheimin väylän tien varressahan se oli. Krone Plazahan se oli. Oikein sviitti. Sviitissä joo. Oli jyhkää Hesan viikonloppu. Minä silloin olin Kristiinehamissa tosiaan hommissa, niin minähän ihan otin ulkomaan lomaan ja lensin Helsinkiin. Sain Finskiltä halavat lennot, niin minä tulin samaa lähteä lentämällä. Minä eka menin, että minä risteilijällä menen sinne, vaan sitten minä tapahtaisin olla liian raju keissi lähtee tuota laivalla ensin koomassa olla 18 tuntia ja sitten vielä pari kolme päivää stadissa siellä pörrätä älyttömänä. Niin silloin on käynyt tosi lämyyliinia katsomassa. Uutta klämyydiä ei niinkään tuu kuunneltua. Vanhempaa tuotantoa kyllä tulee kuunneltua. Elikkä käytännössä siihen aikaan asti, kun se tuli se... Oliko se 10-vuotisjuhlalevy, kun se oli se klämyytologia, niin... Siihen asti, mitä on julkaisuja ollut, niin... Niitä tulee kyllä kuunneltua aika aktiivisesti tuossa ajellessa. No on tietenkin muutamia niitä sinkkukappaleita, singlejä, mitä radiossa soittavat ja noita, niin niitähän tietenkin on mun soittolistalla, mutta ei niinkö oo. Ei oikein ne uudet sillä oo. En ole sisäistänyt niitä. Heijarilla tuonne tuommoinen tolppapu. Menikö se vähän perseen? Taas se vaan nitkuttaa ja natkuttaa tuo kärry. Heilutus. Saa nähdä milloin se uusi kamera tulee. Ei vielä oppinut lähtenyt liikenteeseen tai sitten se ei. Minä en osaa vaan sitä kahtoista seurantahommaa siitä. Pääsis kojottamaan sitäkin. No, miten se tuonne käänti keskelle vinnoon nuo puu? Vieläkö tää urkitaan täällä? Näitä vanhoja.
menee niin kauaksi tuo vinoutus. Alkaa tuota käymään kuluiksikko tuolta asti. Tuolta asti joutuu urkkiin. Ajankuluksi. Ainakin ajankuluksi, jos ei muuta. No, menikö niin suoraksi? Kato vaan, jää. Miten ne noin epätahaisesti jää. Lätkästään mä vähän sileeksi. Ei siihen saanut 15 donaa, 16 donaa tähän. Niin. Oho, jääkö se tuonne vähän niinkä lovan nokkaan toi yksi. Miten se tuolla on tuolla toi yksi? Eikö oliko se haara? Huorikasko se on? No haarahan sillä tietysti mikään muukaan se on. Nivun päällä, kun se alkaa värkkäämään, niin haaraan puhuminen. Siihen. Onko nyt suorassa? Oh. Eikä sitä hirmu jytiköitä olla. Otetaan vähän tämmönen maltillisempi kourallinen tulta, kun saadaan tuonne. Toinen laate jo mulla on sen järjestyksessä. Oliko liian ohut tuohon laitapuksi? Tuli, mutta siihen sopii ehkä ohut vielä päälle. Ei jää tolopan nokat näköönsä. On makia ili. Ei jos se on kyly, nyt kun ei tuule yhtään, niin ei tällä nyt hirveen lämmöllä asteita ole, kun oliko tämä kuin 15. Mutta onko ei tuule, niin se ei. Ei me ole tuule enää. Tuo sili vastaa vielä tuosta vähän alemmaksi, ei sillan pohjaan tekki. Oh. Nostokoukua minä korjasin tosiaan viime yhden hallille meni. Laito ihan 8 kertaa, mikä se olisi ollut. 4,40 se oli. Pittus, sieltähän se kato nousi. Nousee niin kuin ei se rikki ollutkaan. Sitten jatkuu, NYT nyt. Otetaan sieltä mitä yltä. Tulee vaan pois ajettu. No. Eivät märkäneet tuonne ojaan pohoja. Asettu paaka. On kyllä hirveän näköinen tuo pinon päälle, niin saasko tuosta semmoista sievän näköistä kourallista ottamallakaan. Ei siitä kyllä saa. Kopsautetaan vähän tuu aallon kylkeen. Vähän niinkäs ilmasta puotettu tuohon. Ei täällä on kyllä hyvät pinot, niin on suorassa tosiaan nuo puut. Suorassa nuo puutin nämä ei takertele ja kontortahan nyt varmaan on semmonen, että ei niitä ihan
jos vähänkään on ammattiilypäätä ajokoneen kuskilla, niin kehtaa edes nakeillakaan tuota sekin sokin pinnoa. Että mä luulen, että se on helpompi ajokone kuskille, että kun ne laittaa niin kunnolla pinnoa. Tuskin on tuota, mikä kuluu erää, kun alkaa tuota tekemään pinnoa. Ja metässähän se tehdään kerätessä se. Kerätessä ja se tehdään tuota pinokyytti. Sehän ei joku nostella tuota. Nostella tien laittaa sitten. Myös koskee myös juontamista, että kun itse kun juonnetaan autolla, niin sen kun tekee hyvästi kyyttiin sen kuorman, niin se on nätti nakeilla tien koskee. Ne tulee kutakuinkin suoraan. Oho, sehän nousi. Pysty. Miten se nuinkki? Miten se nuin teki? Mutta enkö minä ottaa vähän? Pikkusen on sinne ilmaan jää vitun, että jää. Otetaan vielä tuosta tuo, niin ei enempää urkita tuolta. Otetaan tuoretta tuota. 0 kiloa paino tuo. Otetaan täältä tuoretta kyytiin, niin saadaan tuota painoa. Jos tuo vaan pitää paikkaa, niin tähän saa laittaa vielä 15 tonnia. Saattaa olla tekemätön paikka. Ja niin varmaan onkin. Siinä oli kirkkaat värit tuossa puussa. Onko siinä muutettu tuota suihkutusmäärää? Pitäisi joskus käydä tuota kahtomassa siihen. Se minun mielestä se tuota, meidän hallin lähellä se muuan kone urakoitsija, niin se minun mielestä se taisi laittaa sen. Kirjoittimia siihen sermiin, niin käyvä kahtomassa ihan niinkö. Eikö auto on tyhjä moottori, tyhjä kääntyy. Eikö se auto kääpi, niin heijasti tuolta pinosta se ääni. Toiselta puolen lasta niin ei kuulunut mitään ääniä. Niin käyvät tosiaan kahtomassa se. Minkälainen se on se kirjoitin homma, niin on niitä kuvissa ja muualla nähty, mutta tuota on se live-kuvassa niin ihan erillään. Tai live-kuvassa, kun siis livenä. Joo, kun tuli saa päivällä noista ammattipätevyyksistä johtajien kanssa puhutaan sitä korttihoutta, tai niin yleensäkin ammattipätevyystä. Niin minä ihmettelin, että miten teillä ei niin nyt mene tälle vuodelle vanahaksi kortti. Vaan sitä minä itse hoksin, että sehän oli tosiaan sillä homma. Sehän Ruotsissa tuliko se vuoden vaan kaksi, kun se tuli jäljestä. Kun näillä menee täällä nyt, niin se menee 2 vuoden päästä vasta niin vanhaa vuoden päästä. Miten menee niin vanahaksi se kortti, no kuitenkin. Mä sehän oli tosiaan silloin, kun me olin siellä Östersundissa ajaamassa sillä oranssilla valolla silloin. Niin siellä, kun otateltiin niin poliisiin kanssa, niin. Sehän silloin oli tosiaan semmonen homma, että kun
minä olin suomalainen ja kuski oli virolainen sitten. Ja Virossa tuli muistaakseni yhtä aikaa ammattipätevyysvoima kuin Suomessa. Niin meillä piti kuitenkin olla se ammattipätevyyskortti mukana, mistä näyttää, vaikka se ei Ruotsissa edes ollut voimassa. Mutta kun se Suomessa oli voimassa, niin se piti tuota, myös Ruotsissa näyttää se kortti. Niin sittenhän minä hokahan sitten, kun näinhän se meni. Joo. Ammattiepäpätevyys. Olisiko tuo pitänyt laittaa toisinpäin? Se on kyllä vähän etulaitaan allalla tuosta. Jää pikkusen niin tasoittaa. Ja tuo laita on sitten alempana. No, meneepä. Ja tuo on sitten liian pitkällä tuossa. Noin. Oho. Tätä mä tuon tuosta tuon pirun oksan pois, kun se koko ajan kummittelee tuossa. Siihen vaan kehtakko pieksää tänne ehtoon. Sojoutan nuo taloopat. Oho! Instagramissa oli tuota storeissa joku väki majoittautui jonnekin himokselle ja minne kaikkelle siellä olivat tuota majoittuneena jo väkiin ja mökkeihin kantavat tavaraa ja saattoi sinne joku sixpackikin näkyä kuvissa, niin alkoi itselläkin oikein pyörittämään. Muitten puolesta ja alako sunnuntai jännittämään. Meidän puoleen saattaisi itselläkin jännittää sunnuntai aamun, kun kelekka lähtee kotipihasta, niin alla surujuhulla. Sohvan nurkkaan käperin vilti alle ja sikin on asennossa matkaa siellä ja kosanderi ja raakana reppii lasipullosta. Erotuska. No ei, vitsi. Vitsi. Kaljaa ajattelin juu. No.
joku nuori poika, joka tulee hakkeen sen keleikan, niin kysyy että saapiko tuota, onnistuuko se tuota, jos tehdään isän nimiin tuota sen kauppa. Kolme kertaa oli halvemmat kuulemma vakkoja, kun sanon minä. Kolme kertaa kuulemma vakkoja, halvempi, niin sen nyt ymmärtää. Parikymppinen pojan kossin. No varmaan on vakuutuksen hinnat maksimissa. Mutta tuota, eihän siinä hintaa sille tulle. Mitenhän se oli se homma, jos tuota, se vakuutushomma, kun se oli ainakin, mulla on tuossa Swedea-yhtiössä on vakuutukset, niin se oli, jos oli, oliko se alle 30-selle, jos se antoi sen kelekä ja se ajoi kolaarin, niin sehän oli se oma vastu, niin sehän oli jotta ihan hirveätä. Joten niin sillä se oli. Mä minä että mulle on ihan sama. Mulle on ihan sama, kenen nimi se laatitaan, jos te kerran se ostatte vaan. Se ei ole niinku minun päätännässä se. No, luistakaapa nyt. Oli tarkoitus tähän laittaa, vielä laittaa vähän muun. Missä se on se talouvan nokka, kun se ei kestä ollut tuossa? Tuo on niinkö ylinpuu tuossa. Ydinpuu. Otetaan siitä vielä viereen, niin ei pyöri. Sekin oli 0-kiloinen puu. Kannapa takatyviin sinne ja sen sinne, niin se ei tuota sukeltautu. No. Olisi pitänyt melkein se toinenkin ottaa siitä vierestä, kun minä sitä otanko minä vaan enkä minä otan sitä. Mennäänkö sen kahta esiin, mahan mennä kuin yksi. Tuo on ai jumalauta, mikä nipun päälle. Sanoma pizza. Olisiko tuossa? Aina siihen pellin alareunaan. Tätä mä tuosta tuota. Pannaan pinoohon sen takaas. Miten me nyt pannaan, että se ei tuota, pannaan koura tuonne niin kuin ensimmäisenä. Letkut on taas miten sattu. Miten se tuolle hyppäsi tuonne ole? Häh? Kukaan juuta se tuolle lähtee, minkä porttaa se. Ei ne ihan niin kuin ole sillä niin kuin ne pitäisi olla, mutta tuota, menneekö se sitten? Menneehän se. Ja samalla yletin tasissa ja vähän niinkö rynksäätet. Sitten lähdemme tarkistamaan tuota, kuin maato sille töröttää tuota puita sivulle päin. Sammutin tämä valo. Eihän täällä kun täällä ei näe mitään, kun olet hääkäsen, niin siliin. Oho, eipä se ollutkaan. Joustot ylös. Oi jumala. Olisiko nämä niin kuivunut, että nämä menis pois?
Miten se tämmönen lattuus tänne on tullut? Onhan siinä hakkurin terää ihmeissään, kun tuota... Näet, jos tuoreena alaa, kun se mehkänään täällä hakettaa, niin tässä ei oo. Tää yleensäkin aina missä on... Missä on kontorttaa vain, niin tuota... Ne ajaa kaikki latvukset tuota. Vielä oli tuolla. Kaikki latvuksetkin ajavat tuonne energiaksi tekee se sitten. Tässäkin on tuollainen hirveät. Monta semmoista 100 metrin pinnaa on tuolla hakkuu aukealla. Niin näitä kun alkaa tuoreeltaan syöttämään, niin minkälainen tuo on. Melko sitkas on nämä puut. Tuore, se ainakin oksat. No niin, nyt on pitsattu. Olkaa. Aggregaatti huuttaa tuolla kämpässä, että mikä se huriisi. Laittaneet sen tuota. Pää, eikö se mahtaa, minä tiedän lähteä, onkohan se semmonen, että se lähtee itestä, niin mahtaa olla ajastettuja ne aggregaatti, jos tartutko tuolla jossakin paikassa, kun niillä kämpät on, niin Niin, mehtä oot mennyt, niin talavella, niin ei tuota savu on noussut, vaan sitten kun lähtenyt vaikka metästä ajamaan pois, niin sitten höyry nousee pakoon piipussa. Niin ne on vissiin ihan pystyy ajastimella laittamaan. Kuinhan tuo iso tuo kouratus? Oikkaa, onko toi joku 5-5? Eikä se. Mikä on se 15 kymppikin? Se oli tuo ajokoneella mikä. Saattaa se vaan olla 5-5. On melko ison näköinen tuo. Ei ihan kuormatilan levyinen, mutta meni. Ollaan lähtö valmiin. Oho, sehän zoomasi se iso. Oliko se tuossa? Joo. Lasta. Pitikö se tässä se tehdä jo noin 50 ja tuonne inventoijaa sitten. Näin se taisi olla. Ei olla sinne menossa, kun me ollaan tuonne menossa. Mitä sitten? Ei muuta kuin tehasta kohti. Auheko on kirkkaat valo. Kirkkaat valo. No tuliko tuo mukaan tuo kärry, no eikä se saatana noin painavaksi tuu. En jaksa uskoa. Oi. Ei se on noin painava tuossa vaan nyt. Hämyyttelee. Oli niin paljon kevyempi ja tuossa nuo vanhat puut, niin ei pitäis kyllä painaa. Hyvää mersulle runtua. Pikkasen niinku ylikovaa, niin se kääntyilee. Tässä on kyllä hyvä vetoinen tuo moottori tuota yli 1500 kierroksen. Se niinku herää tuossa, lasketaan mä tuota tonnin kierroksen. Tuossa noin, painetaan mä kaasu. Tuosta suunnilleen puolista verran. Olisiko 1200 kierrosta? Siitä lähtee vetämään ja se kyllä vettää tuonne jonnekin tuhanteen. Vaan tuossa kaasua, kun tulee seuraava nousu. Tuo on joku ehkä semmonen. Tuo 1700 kierrosta. Olisiko tuo ollut semmonen, missä se niinkö... Pikkusen niin. Semmonen. Minä lähden tehasta kohti, niin tuota, mietitäänpä lisää tuossa. Ai jumaleissen, pääsee himaan. Pitää vain tuota kaikkia aineksia tankkailla.
Jos tuo toimii tuo kusipumppu. Siitähän ei ole koskaan takeet. Jääkin tämäkään pellaa sinne. Mä näkyy tässä olevan niin tuo kahvaluistaa tuolle lähtöön evakkohon. Vaarumit on potkittu tehtaalla, kun kerkesi koneetta ootellessa siinä. Ei sitä tänne tietenkään saa tuota noita reposia kuvattu. Aivan menee tuolla ympärissä ja ämpärissä. On kommeet revontulet ollut nyt kahtena yötä. Voi jumpe jampe. Tytteli otti niin sievästi kyllä tuota. Ei paljon auto heilahdella. Temmo. Tyynikeli ja liput on suorana tangossa. On se vaan mukava, kun pää söi himaa. Mä lähden himaa. Nosta vaakaan, niin vaihtaa öljyt. Ei valehtele niin saatanas. Kontortakuormalla piti vähän ratasta jättää sauman päälle, kun se vaaka. Ei paljon. 400 kiloa se kuitenkin. Aika tarkka se saapi. No joo, en ala neuvoa. Tää tuota himaan poso. Mun tekevä päivällä kyllä perkele kaupassa. Kauppareissu. Emäntä on lähtenyt vuosia sitten jo. Niin eikä oo tullut vielä takaisin kauppareissulta, niin itellä pitää saatana hoitaa kaikki. Joku on se kirjoittu, että pitää emäntä ottaa tuota. Emäntä ottaa vaan perin. Justiinsa on pääsemässä yhdestä kuluerästä eroa, eli kelekasta. Ei viittis tuota toista avokoumaa ottaa tilaa. Tää kvittot. En ota. Eikö ota? Enpä minä muista kuitenkaan tuota, paljonko se oli sen lukee. Piip, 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 piip. Pannaan vähän virtsaa myös tuon. Oho, toi. Joo, ei sitä kehtaa vakituiseen emäntään ottaa siihen haitalle pyörin. Tahtoo olla, onhan niitä aina. Mutta kun sanoo, että on aika aktiivisesti töissä aina on. Viikonloppuna ei välttämättä jaksa. Joo, ei se haittaa. Ei se haittaa. Kolmatta kuukautta siinä sinnittelee, niin se tuota alkaa sitten se norminarina, että kun et ole koskaan kotoa. Semmosiahan ne on. Tietenkin joka samalla alalla on, niin semmonenhan se on. Semmonenhan se on kaikkein paras, niin se ymmärtää. Läpsystä vaihtoa. Eikö tuohon se pitää laittaa kiinni? Läpsystä vaihto, joo. Tämä rupesi tämä mikki täällä oikein hyppimään omiksi. No sehän tarttuu. Hyvä, ettei lähtenyt tuo hiekattajan kansi. 44 litraa. Täytyy tehdä vähän tuota jonkunnäköistä muistiinpannaa, mitä sitä on tyt. Älä kyllä miten paha. Tää oli niinkö justi. Purista perseellä normaalisti tuntumalla. Paljonko täällä on litraa? 285. No, miksi se on? Ja 44 oli pissa. Sehän on varmaan 109 ja 209. Toinenkin 9 olisi. 20 yli 1 on kello lokaltain. Näytän ainakin lähden puuttamaan himaa, en jää värkkäämään yhtä ylimääräisiä. Tuleeko se Kemijärven auto siltä ei tullu. Ei muuta kuin täyttä höyryä. Pilatkahan tosiaan tuota kanavaa ja hyvästi kommenttia tullut ja mukavaa kommenttia. Saa karsit tuonne muutamat sieltä ööhöttäjät pois silloin viime keväänä. Ei oo tarvinnut tuota mieltä pahoittaa kellä.
saadaan. Siinä ei ole kolme. Siinä on 3717, niin tuot. Saisiko se 4 000 täytteen tuossa? Tuossa. Ensi kuun loppuun, eli syyskuun loppuun mennessä. 4 000 täytteen, niin. Pistetään huppari siitä hyvästä. Tuota palakinnoksi ja menkö teepaita samaan vauhtiin. Eikö siinä oo tuota ihan semmonen sopeva palakinto.